vetää tämä sijoitusmessut tänä vuonna tällä viimeisellä paneelilla yhteen. Teemaa käsiteltiin sijoituskerhossa muutama kuukausi sitten ja kysyttiin sitten ryhmän jäseniltä, että minkälaiset asiat tällä hetkellä kiinnostaa, mistä haluttaisiin tehdä paneeli ja keskustella vähän syvemmin. Ja teillä on ollut tänään varmasti hyvin antoisa päivä, monipuolisia sijoitukseen liittyviä teemoja, mutta uskoisin, että nyt tämä teema, jonka parissa tänään ollaan, eli maailman geopoliittinen tilanne ja sen vaikutukset sijoittamiseen on sellainen asia, johon ei välttämättä niin kuin joka päivä pääse kovin syvälle sukeltamaan, ja niin kuin tiedämme, että maailma on monella tavalla semmoisessa vaiheessa, että myös sijoittajan pitää olla varpaillaan ja anturit pystyssä vähän ehkä uudellakin tavalla. Ja samalla sitten tältä pohjalta lähdettiin etsimään sopivia henkilöitä tähän teemaan, jotka asiasta enemmän tai vähemmän tietää tai tuo sitten sitä potentiaalista Suomenkin kasvun näkökulmaa tässä maailman myllerryksessä keskusteluun, ja sillä tavalla sitten saavutimme tämän ansiokkaan paneelin kasaan, ja aloitetaan esittäytymällä ensin. Eli meillä on Sanna Kurronen, vanhempi ekonomisti Suomen Pankista. Tervetuloa. Ei ole väliä, saat valita parhaaksi paikan. Ja seuraavaksi meillä on tutkija, strategisen ennakoijan ja indopasifisen kehityksen asiantuntija Teppo Turkki. Ja lyhyesti ja ytimekkäästi, kun hallitushan leikkaa tällä hetkellä kovasti, niin se hallitus on leikannut myös Jarin sukunimestä yhden koon, eli Jari Paakkarinen, sijoittaja. Ja Jari taitaa olla tällä hetkellä itse asiassa sijoituskerhon yksi aktiivisimmista osallistujistakin, eli Jarin ajatuksia saa kyllä aktiivisesti siellä seurata ja keskustella. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisempänä missään nimessä, Liquido VC:n perustaja Jussi Muurikainen. Tervetuloa. Ja keskustelun idea on seuraava. Jokainen panelisti vuorollaan tekee ensin lyhyen alustuksen teemaan ja sen jälkeen lähdetään keskustelemaan teemasta. Ja meillä on samaan aikaan täällä käynnissä sijoituskerhoon striimi. Toivottavasti se toimii. Meillä oli ehkä hieman haasteita tuossa tietoteknisessä mielessä. Toivottavasti sieltä nyt etänäkin kaikki pääsevät osallistumaan. Jälkikäteen tämä tallenne on sitten nähtävissä sijoituskerhon sekä Facebook-sivulla että YouTube-kanavalla, eli voidaan sitten jälkikäteenkin tähän palata. Mutta pitemmittä puheitta palataan itse tähän teemaan, eli meillä on nyt luvassa teeman alustuksia itse kultakin, ja Jari lupasi aloittaa tämän paneelin omista näkökulmistaan, eli geopoliittinen tilanne ja osakesijoittaminen. Olepa hyvä. Tuosta. Ja tästä puhutaan vai? Siitä puhutaan. Okei, monta asiaa yhtä aikaa. Kiitoksia. Hyvää iltapäivää Tampereelle. Mä olen itse Turusta, vaimoni on Tampereelta ja me asutaan Helsingissä. Tästä tuli tämä tehokolmio käytyy läpi. Olen taustaltani sijoittaja, olen sijoittanut aika kovalla. Olen sijoittanut osakkeisiin vuodesta 1984, mutta ihan oikeasti ymmärtäen, mitä mä teen, niin olen sijoittanut vuodesta 2010. Että semmoinen satunnainen ostaminen ja myyminen ei ole sijoittamista, vaan ehkä vähän niin kuin säästämistä. Asuntosijoittajana 96 vuodesta eteenpäin ja startup-sijoittajana vuodesta 2016 eteenpäin. Olen aika fundamenttisijoittaja, aika analyyttinen ja sen takia mä kaivan paljon taustoja täältä. Harrastan myöskin historiaa, jonka vuoksi haluan briljeerata vähän. Mulla on oma nimi allekirjoitettuna tuohon myöskin uusassyrialaisella nuolenpään kirjoituksella, kuten varmaan tarkkaavaisimmat huomasivat. Ja sitten seuraava sivu. Vaihtuu tästä muuten. Joo, geopolitiikasta mä katson muutamia asioita. Yksi on se, että mä jaan maailman 4 valtapuuliin, jotka näkyy tässä: Kiina, Yhdysvallat, Eurooppa, johon mä lasken Britannian mukaan, ja Venäjä. Tämä valta tulee eri paikoista. Kiinassa
Ne kertovat, kun olin aikanaan perustamassa joint venturea sinne, että heillä on 1,4 miljardia ihmistä, mitkä tarvitsevat hammasharjoja ja hammastahnaa joka päivä. Me emme tehneet kuitenkaan hammastahnasta, vaan jotain muuta. Et se on niiden voima. Yhdysvalloissa taas se on talous. Euroopan unionissa ei oikeastaan ole identifioitavissa semmoista hirmuista voimaa täällä, mutta täällä on liberaali markkinatalous ja paljon vanhaa rahaa. Eli nyt ei puhuta ansaitsemisesta, vaan vanhasta rahasta, pääomista. Ja Venäjällä, kuten kaikki tiedämme, niiden vahvuus tulee kiväärinpiipusta ja ydinaseista. Kuitenkin semmoisen mä kiinnitän itse huomiota siihen, että Kiina, vaikka sen asevoimat on 2 miljoonaa, se rakentaa lentotukialuksia kiihtyvällä tahdilla ja laivastoa. Laivasto on isompi tällä hetkellä kuin jo Yhdysvaltojen laivarakennustahti. Lentotukialukset eivät ole puolustuksellisia, niillä projisoidaan voimaa, ne on hyökkäyksellisiä, että se kannattaa ehkä pitää mielessä. Näitä kilpailun painopisteitä, miten minä niitä oletan tai ajattelen, on näillä 3 se, että Yhdysvalloilla strategia saattaa olla, että se eristäytyy, kuten se oli ennen ensimmäistä maailmansotaa, ennen toista maailmansotaa, ja nyt on taas tämmöinen eristäytyminen ja MAGA pinnassa. En pidä, mutta löysin vetoa, että Trump valitaan uudelleen, jolloin siellä on yksi johtaja, vähän diktatorinen. Niiden prioriteetti on taistelu Tyynnestä merestä ja Kiinan kasvun rajaaminen, ja siihen liittyen myöskin teknologiajohtajuus. Kun mainitsin äsken laivaston, niin silloin tavarareitit ja kauppareitit suojataan laivastoilla, tukikohdilla ja niin edelleen, niin kuin Britannia teki 1800-luvulla ja USA teki 1900-luvulla. Mutta mä nostaisin esiin myöskin sen, että nyt niin paljon arvoa luodaan ja levitetään digitaalisesti, eli digitaalisten kauppareittien hallinta, eli prosessorivarmistus, teknologiajohtajuus myöskin tekoälyssä, voi olla se uusi laivastokilpailu. Sitten tästä voi lukea itsekin näitä. Kiinassa taas, niin he haluavat palauttaa, mistä varmaan Teppo käy läpi kohta viisaammin, mutta nyt nykytilanne on anomalia. Kiina on ollut aina Itä-Aasian keskus ja dominoiva valta. Ja tämä sinosentrinen Itä-Aasia, Taiwan ensimmäisenä, mutta muukin Itä-Aasia, niin se on Kiinan ensimmäinen strateginen tavoite. Sen jälkeen se hakee sitten nousua vähän laajemmallekin maailmanjohtajuudelle. Mutta on tämmöinen anomalia Kiinan mielestä, eli 100 vuoden häpeä. Euroopassa meillä on ilmastonmuutoksen torjunta, me olemme sillä tavalla globaaleja, liberaaleja ajattelijoita, jossa me taas tullaan vastakkain Venäjän kanssa sekä rajoittaen Venäjän kasvua, mutta myöskin sillä tavalla, että kun me halutaan ilmastonmuutosta hoitaa ja sähköistää kaikkia asioita, Venäjä haluaa taas pumpata fossiilisia luonnonvaroja kaupaksi ympäri maailmaa. Meillä on hyvinkin 2 tämmöistä vastakkainasettelua. Eli lyhyesti voisi sanoa, että mä näen niin, että Yhdysvallat ja Kiina on yksi taistelupari Tyynenmeren yli, ja Euroopassa se on Venäjä ja Eurooppa. Sitten jos menee talouskasvuun, mulla on 2 kalvoa enää jäljellä. Talouskasvuun, niin mä pidän tästä englanninkielisestä vertailusta, että Kiinassa on innovaatio ja säätely olemassa. Yhdysvalloissa on innovaatio, mutta ei sääntelyä. Euroopassa on sääntely, mutta ei innovaatiota. Se musta kiteyttää aika hyvin ja toimii myöskin pohjana omalle sijoitustoiminnalleni. Kiinaan mä en sijoita ihan eettisistä syistä. Ja sitten tähän näin ajureina talouskasvulle, niin ihan yksinkertaisesti voi katsoa, että Kiina, Yhdysvallat ja Eurooppa on 2/3 koko maailman BKT:stä. Että jos näitä seuraa ja ymmärtää vähän niiden dynamiikkaa, niin on aika hyvin kartalla siitä, että miten sijoitusmaailma kehittyy. Toinen on tämmöinen vähän propagandistinen, että vienti on 40% Suomen BKT:stä, pitää paikkansa. Tuonti on myöskin 40%, eli se nettovaikutus on aika lailla 0. Mutta Suomi on naimisissa maailman kanssa, ja se on hyvä ymmärtää. Meillä ei ole kotimarkkinaa, piste.
Ja sitten kolmas prinsiippi mulla on se, että keskiarvot sumentaa ajattelua. Et jos katsotaan niin kuin vaikka SP500 kehitystä, 500 suurinta yhtiötä Yhdysvalloista käytännössä, se näyttää yhtä, mutta jos sä katsot sieltä ne 7 suurinta ja sitten ne 493 seuraavaa, niin ne kehittyy ihan eri tavalla. Eli kannattaa porautua aina vähän syvemmälle kuin siihen pelkkään indeksiin. Kasvusta mä näen ajureina. Vastaan on tämä deglobalisaatio tai tämmöinen reshoring, joka voi auttaa suomalaisia konepajoja, kun rakennetaan paikallista tuotantoa, paikallista satamaa ja niin edelleen. Vastaan on myöskin Yhdysvaltain tämmöinen kahdenvälinen kauppa. Ne haluaa irti kaikista kansainvälisistä, monenvälisistä sopimuksista ja tehdä diilejä sinun ja minun välillä, eli tämmöistä merkantilistista lähestymistä. Ja kolmas sitä vastaan on Kiinan itse asiassa nopeastikin ikääntyvä väestörakenne, josta Teppo tietää paljon enemmän kuin me yhteensä. Sitten puolesta on taas tämä tekoälyn disruptiivinen vaikutus. Se tulee tuhoamaan työpaikkoja, mutta se tulee luomaan työpaikkoja ja ennen kaikkea työn tuottavuutta valtavasti. Ja mä en pidä sitä hypenä, otsikoissa lukee hype, mä pidän sitä todellisuutena ihan niin kuin digitalisaatio oli 90-luvun alussa. Ja nämä yhtiöt, mitkä siellä eniten toimii, niillä on merkittävä liikevaihto myöskin, että se ei ole mitään startup, niin kuin nollaliikevaihdon hommaa. Puolestaan myöskin Intian ja ehkä muidenkin Aasian maiden, vaikkapa Indonesian nousu. Ja sitten ihan jokerin pohjalla se, että jos Yhdysvallat ja Kiina löytävät uudelleen rakkauden alkeet välillänsä, niin siitä voi nousta valtava dynamo maailmantaloudelle. Mutta tässä tämä. Toivottavasti en mennyt paljon yli. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja menihän se yli, mutta eihän se haittaa. Se oli juuri näin. Ehdottomasti kiitoksia Jarille. Ja tämän takia täällä ollaan. Nämä on monimutkaisia ja moniulotteisia asioita, niin me jatketaan tästä seuraavalla alustuksella. Eli seuraavaksi saadaan Sanna lavalle kertomaan sitten maailmantalouden pirstoutumisesta. Uhka vai suuri uhka? Tervetuloa. Kiitos. Terve kaikille ja kiitos kovasti kutsusta tilaisuuteen. Mä oon tosiaan ekonomisti ja tämmöinen talouden pirstoutuminen, erilaisten kaupan esteiden tuominen, niin ei tosiaan ole mieleistä. Mutta se on kuitenkin nyt kehityskulku, mikä on käynnissä ja eikä näytä siltä, että se on pysähtymässä. Maailmankaupan kasvu on ollut todella voimakasta 90-luvulla ja edelleen esimerkiksi Kiinan ja Yhdysvaltain välinen kauppa 2000-luvulla, kun Kiina liittyi WTO:hon. Tuossa maailman tavarakauppa itse asiassa ainoastaan tuossa kuvassa, että toki palvelukauppa on ehkä semmoinen uusi nouseva trendi, josta tulee uutta dynamiikkaa, mutta joka tapauksessa niin tällä hetkellä, tai viimeiset vuodet, toi maailmankaupan kasvu ton koronabuumin jälkeen on ollut tosi vaisua. Ja me nähdään nimenomaan, että tässä on sitä Kiinan ja USA välistä vastakkainasettelua, eli USA:n tuonti Kiinasta on lähtenyt laskuun, tai ainakin sen osuus USA:n tuonnista on lähtenyt selvään laskuun, ja nousussa on sitten esimerkiksi Meksiko USA:n kauppakumppanina. Vielä on ehkä vähän aikaista sanoa, että miten pitkälle tässä mennään, mutta joka tapauksessa tämä on tällä hetkellä se suunta, että USA yrittää irtautua Kiinasta. No mitä se tarkoittaa sitten taloudelle? Minkä takia tämä on niin suuri uhka? Niin yksi tekijä on tämä vaikutus inflaatioon. Eli se Kiina-ilmiö, kun sitä tuotantoa on siirretty Kiinaan, on ollut se yksi tekijä, minkä takia hinnat on pysynyt tosi hyvin kurissa 2000-luvulla aina tähän koronakriisin jälkeiseen aikaan asti. Eli sitä tuotantoa on siirretty Kiinaan, koska se on halvempaa siellä, ja sitä kautta niiden tuotteiden hinnat on käytännössä jopa usein laskeneet, niin kuin esimerkiksi on ollut tapahtunut vaatteissa ja monessa elektroniikassa tietysti myös laadun nousua samaan aikaan. No sitten vielä surkeampi juttu on tämä tuottavuuden hidas kasvu. Eli talouskasvua syntyy joko siitä, että tehdään enemmän työtunteja
tai sitten siitä, että niiden työtuntien aikana saadaan enemmän aikaan, eli tuottavuudesta. Ja länsimaissa tuottavuuskehitys on ollut surkeata oikeastaan tuolta vuodesta 2005 alkaen suurin piirtein, ja Suomessa erityisen surkeaa 10-luvulta alkaen. Ja tämmöiset protektionistiset toimet ei edistä tuottavuuskasvua, eli tämä teollisuuspolitiikka, kun valtiot tukee jotain muuten kannattamattomia investointeja kotimaahansa, niin se johtaa siihen, että meillä on huonompia yrityksiä, kannattamattomampaa toimintaa, ja usein tämmöiset erilaiset yritystuet myös laiskistaa yrityksiä, eli siellä ei sitten pyritäkään niin kuin koko ajan parempaan. Et aito kilpailu on se, mitä kautta me sitä tuottavuutta saadaan nousuun. Myös tuottavuutta haittaava tekijä on, jos erikoistuminen vähenee ja tuotantoketjut purkautuu. Eli keskitetään tuotantoa kotimaahan, vaikka sitä olisi parempi hajauttaa ympäri maailman. Ja sitten hyvä kysymys on, Venäjästä irtautuminen on ollut kohtalaisen helppoa, koska puhutaan yksinkertaisista raaka-aineista, mutta miten Kiina-riippuvuudesta oikeastaan edes päästään irti, niin se on erittäin vaikeaa myös Yhdysvalloille. Eli USAkin on monissa raaka-aineissa niin kuin 100% riippuvainen Kiinasta. No, Jari puhui tuossa jo Trumpin valinnasta. Mä en ole aivan vakuuttunut siitä vielä, mutta loppujen lopuksi erot ei välttämättä tule niin hirveän suuret tämän maailman kaupan ja pirstoutumisen näkökulmasta. Eli tässä on ekonomistin arvio näistä toimista, jota eri presidentinhallinnot mahdollisesti tulisi tekemään, ja niiden sekä todennäköisyydestä että niiden vaikutuksesta. Ja ehkä se, mistä me itse on huolissani, on, jos lähdetään tuommoiseen laajaan tullien, niin kuin Trumpin, tämmöinen punainen tuossa kuvan keskellä ylhäällä, että Trump on uhannut olla 10% tuontitulleilla kaikkeen, ja se osuisi sitten tietysti myös meidän eurooppalaisiin tuottajiin, niin tämä on ehdottomasti iso riski USA:n ulkopuolella. Kiinasta tuoduille tuotteille on ehdotettu paljon isompiakin tulleja. Ne saattaa kilpistyä siihen, että nämä tullithan sitten nostaa näiden tuotteiden hintoja amerikkalaisille kuluttajille, ja jossain menee sekin sietokyvyn raja, että on ehkä vaikea siellä Kiinasta tuodulle iPhoneille laittaa 50% tullia niin, että kansa pysyy vielä jokseenkin tyytyväisenä. Mutta riippumatta tosiaan hallinnosta, niin tämä Kiinan kanssa vastakkainasettelu kyllä näyttää jatkuvan, että tuolla Jarin esityksessä oli se positiivinen riski, että jos Kiinan ja USA välillä tapahtuu liennytystä, niin ainakaan tällä hetkellä sitä ei ole hirveästi näköpiirissä. Mutta sitten onkin mielenkiintoista, että itse asiassa Euroopalla on tässä aika tärkeä rooli, ja me ei oikein tiedetä vielä, että mihin suuntaan Eurooppa, EU nyt etunenässä on menossa. Eli tosiaan Kiina ja USA vastakkainasettelu näyttää jatkuvan toistaiseksi, mutta kuinka aggressiivisesti EU lähtee mukaan tähän Kiinan patoamiseen, niin se on aika lailla vielä auki. Eli toki meillä on erittäin kriittistä suhtautumista Kiinan tämmöisiin polkumyyntiin, esimerkiksi autoissa, aurinkopaneeleissa, että Kiina tukee omaa tuotantoa voimakkaasti ja vie sitten kilpailusta epätervettä, eli eri eurooppalaiset autoteollisuus ei vaikka pärjää sen takia, että Kiina tukee niin avokätisesti omaa teollisuuttaan. Mutta kovin tai semmoista yhteistä linjaa ei kuitenkaan EU:ssa ole kovin helppo löytää, ja tämä on vähän auki, että kuinka aggressiivisesti EU näihinkään vastaa. No sitten on tämä strategisen riippumattomuuden kysymys, joka on totta kai myös niin kuin Venäjän kokemuksen takia Euroopassakin tärkeä, ja mietitään, että miten niistä Kiinan riskeistä päästäisiin irti, ja meillä on myös Suomen Pankissa kollegat sitä selvitystä tehnyt, eli katsonut hyvin detaljitasolla, mitä me tuodaan Kiinasta, ja miten riippuvaisia tai miten suuri osuus sen asian tuonnista tulee sieltä Kiinasta, mutta on äärimmäisen vaikeita selvittää, koska yksi pieni komponentti jossain laitteessa saattaa olla sen laitteen kannalta se ratkaiseva, ja sen alkuperä saattaa olla siellä Kiinasta, tai se yksi raaka-aine, jota kautta sitten vaikka tuonnin arvosta hyvin pienikin osuus olisi sieltä Kiinasta, niin saattaa olla, että olemme erittäin riippuvaisia siitä huolimatta. No Eurooppa
tietysti on ollut pakotettuna tähän energiamurrokseen tämän Venäjän patoamisen myötä. Ja tämä vihreä siirtymä tietysti vahvistaa omavaraisuutta Euroopassa, mikä on niin kuin tulossa vähän nopeammin. Eli tämä on yksi sellainen kehityskulku, jossa Eurooppa ehkä pystyy irtautumaan omaa talouttaan vahvistaen. Ja ehkä erityisesti niin kuin Suomen näkökulmasta nyt jo on Olkiluoto 3 myötä sähkön tuotannossa aletaan olla omavaraisia. Ja sitä kun pystyy kasvattaa, että irtaudutaan näistä energiariippuvuuksista edelleen, niin se on totta kai nyt positiivinen ja tätä ulkomaan kauppatasetta vahvistava. Eli pahimmillaan meillä on ollut 10 miljardin alijäämä energiakaupassa, niin jos me tuodaan vähemmän sitä energiaa, niin voidaan sitten tuoda jotain meille vielä arvokkaampia asioita. Kiitos. Kiitoksia Sanna. Tästä pääsemme vielä syvemmälle kaninkoloon ja ennen kuin päästetään Teppo irti niin sanotusti, niin otetaan Jussilta vielä kommenttipuheenvuoroja ja näkökulmia siitä, että millä tavalla tämä kaikki muutos näyttää startup-sijoittajan näkökulmasta ja miltä tämmöiset niin kuin uudet innovaatiot ja ideat, miten niiden niin kuin asemoituminen tässä myllerryksessä nyt maailmalla näyttää täältä, esimerkiksi täältä Suomesta käsin, tai mitä muuta sulle tulee mieleen? No niin, jäi noi kalvot tuonne kotiin, kun eikä täällä vissiin piirtoheitintä olisi ollutkaan, kun me startup-yrittäjät olisi tietysti semmoinen tänne kaivattu, mutta vitsi. Joo, mä oon 17 vuotta ollut startup-kentässä kaikissa mahdollisissa ruuduissa ensin perustajana, sitten tiimien jäsenenä erilaisissa firmoissa ja nyt ollaan tämän Liquidon kautta noin 25 yrityksen omistajia. Kasvatetaan salkkua tasaisesti ja tietenkin siinä näkee paljon oman työn kautta, että tulee niin kuin, vajaa 1000 firmaa katsotaan vuodessa läpi. Ja silleen voi sanoa, että niin kuin ensimmäistä kertaa koko tämän 17-vuotisen matka-aikana oli jokin vaikutus tähän startup-kuplaan jollain geopoliittisella tilanteella, niin tapahtui 23. Ja oikeastaan silloin 22, kun Putin hyökkäsi, niin meillä esimerkiksi suli yksi rahoituskierros suurin piirtein nolli, joka sitten saatiin paikattua. Eli ensimmäistä kertaa 17 vuodessa jokin maailmalla on vaikuttanut tähän startup-kuplaan. Jos te olette käynyt Slashissa tai nähnyt, saattaa olla minkä näköinen tahansa lama ympärillä, mutta siellä juhlitaan ja siellä kaikki menee hienosti. Et se on tavallaan semmoinen maailma, mikä on ollut tietyllä tavalla aika immuuni tämmöiselle globaaleille ilmiöille. Ja sitten mietin tänne tullessani, että mitä mä semmoisen niin kuin osakesijoittamisen maailmasta niin kuin vertaisin tähän meidän maailmaan, niin tässähän on sillä tavalla jännä, että kun tämä ei ole silleen suhdanneherkkää, kun sijoittaa startuppiin, niin se startup ei koskaan lähtökohtaisesti ole missään hetkessä sillä hetkellä tulossa välttämättä edes markkinoille, kun siihen sijoittaa. Ja silloin tavallaan tämmöinen syklisyys on vähän erityyppistä, että voit aina ajatella enemmänkin, että kannattaa niin kuin katsoa 10 vuoden päähän, että mitä siellä, missä maailma silloin makaa. Että pieni tämmöinen vink, että jos nyt näköjään, joo, tämä vähän katkoilee. Niin, että jos nyt haluaa miettiä, se on aika hyväkin aika tulla startup-sijoittamisen maailmaan, jos ylimääräistä löytyy. Ja tässä oli hauska, ihan vahingossa juttelin Vesterbackan Peterin kanssa tänään, niin mä lupasin hänelle yhden poliittisen puheenvuoron tähän vielä loppuun. Koska tässä on aika uskomaton, tämä ei ole siis poliittinen puheenvuoro, mutta tässä on semmoinen poliittinen kulma, että onhan meillä aika uskomaton tilanne, että jos me mietitään suomalaisen kasvun niitä todellisia ajureita ja mahdollistajia ja toisaalta esteitä, niin meillä on aika surkea tilanne siinä, että me ei saada tänne fiksua, osaavaa työvoimaa, meillä on aito työvoimapula ja sitten meillä kuitenkin niin kuin Peterinkin projektit, missä hän tuo näitä lukiolaisia tänne, niin se on saanut vastustusta muun muassa virkamieskunnassa. Kannattaa tutustua muun muassa Yle Aamu-juttuihin tänään. Ja se on ainakin tänne meidän maailman yksi niitä suurimpia kasvuesteitä tässä maassa. Et meillä ei ole osaavaa työvoimaa. Ja näin. Tästä minun terveiset tähän alkuun. Ja sitten Ukraina-asioista, anteeksi jos saan sen verran sanoa lyhyesti. Meidän maailmassahan kaikki tapahtuu todella nopeasti. Eli jos joku asia, että Sanna puhuu tuosta
että kuinka irtaudutaan vaikka venäläisestä energiasta tai muusta, niin tässä maailmassa se raha irtos venäläisistä startupeista sillä salaman sekunnilla, kun se hyökkäys alkoi. Ja toisaalta sitten Ukraina toiseen suuntaan, nyt puuhataan kaikennäköisiä kuvioita, missä saadaan ukrainalaisia startuppeja myös suomalaisten sijoittajien saataville. Tämä on tosi nopea tämä maailma myös sitten tämmöisissä asioissa. Kiitos. Kiitoksia Jussi. Ja sen vuoksi tässä startup-puoli onkin mukana, koska sieltä, jos jostain löytyy sitä tehoa ja notkeutta, niin päästään ehkä siihenkin keskusteluun, että mitkä ne uudet mahdollisuudet on, minkä perässä sitten 10 vuoden päähän tässä katsotaan. Mutta seuraavaksi päästetään irti Teppo Turkki ja teemana on Indo-Pasifisen alueen globaali johtajuus, taloudellinen turvallisuus sekä uuden maailman järjestyksen tulevaisuus. Tämmöinen kohtuullisen pienen otsikon tähän keksit itsellesi, mutta Aleksi, se on sun syytä. Sä halusit vähän visioita, niin sait. Joo, hyvää perjantailtaa kaikille ja uskomatonta, että te olette paikalla, aurinko paistaa ja täällä on lämmin täällä Tampereella, Helsingissä on kylmä, koska siellä on kylmä meri vieressä. Mä oon lähes 10 vuotta asunut ja työskennellyt Aasiassa. Mä oon ollut Taiwanissa, Etelä-Koreassa ja Japanissa diplomaattina ja ennakointi- ja innovaatioasiantuntijana. Palasin Suomeen nyt parisen vuotta sitten ja jatkan edelleen. Mä oon Japanissa yhden Japanin keskeisen think tankin executive advisorina ja sitten korealaisen think tankin policy advisorina. Eli mulla on koko ajan kytkentä siihen maailman puoleen. Ja tietysti tämä valtava otsikko, että ja katsotaan niin maailmankarttaa, niin alue on massiivinen, että joitain havaintoja sieltä voi tehdä, mutta aloitetaan semmoisella niin kuin isolla niin kuin näyllä, että minkä takia kaikki liikkuu ja kaikki muuttuu nyt. Tietysti teknologian kehittyminen on yksi keskeinen asia, puhutaan sitten synteettisestä biologiasta tai tekoälystä näistä, mutta kyllä me eletään sillä tavalla niin kuin uskomatonta historiallista aikaa, että meidän niin kuin silmien edessä uusi historia rakentuu. Ja tämähän palautuu tähän koko geopoliittiseen uudelleenjärjestäytymiseen, että toisen maailmansodan jälkeinen maailmanjärjestys, joka oli hyvin pitkälle Yhdysvaltojen ja lännen dominoima, on purkautunut. Se ei enää purkaudu, vaan purkautunut. Ja me ollaan keskellä sitä, miten nämä pelikortit ja uudet valtasuhteet, kauppasuhteet, kansainvälisen politiikan suhteet rakentuu. Ja tämähän on myös hyvin vaarallista aikaa, että kun tämmöisiä isoja niin kuin paradigmaattisia geopoliittisia muutoksia on tapahtunut historiassa, usein se loppuratkaisu on haettu ihan sotien kautta, eli kuka voittaa, kuka häviää. Nyt onneksi näyttää siltä, että pidäkkeet sille, että tulisi laajempi avoin konflikti niin kuin maailmassa, ei ole todennäköinen. Ei ole todennäköistä, että Kiina ja Yhdysvallat käynnistää 3. maailmansodan. Meillä on alueellisia kriisejä, niin kuin Ukrainan sota, muuten Aasiassahan katsotaan, että se on ihan Euroopan alueellinen kriisi, ei se ole maailman kriisi, vaan eurooppalainen kriisi. Mutta tässä on niin monta liikkuvaa palasta yhtä aikaa ja kulkee niin kuin rinnakkain erilaisia kehityksiä. Tätä on hyvin vaikea hahmottaa. Esimerkiksi meillä on tämä geopoliittinen valtapeli, mikä on menossa, tämä uuden maailmanjärjestyksen rakentuminen, mutta sen rinnalla meillä on erittäin kiinnostavia tämmöisiä innovaatioträkkejä. Eli mitä syntyy liittyen just tähän uusimpaan teknologiaan, tai sitten ylipäätänsä niin kuin yhteiskuntien kehitykseen, jotka taas kietoutuu näihin uusiin sosiaalisiin alustoihin, etc. Mutta okei, mä käyn pikaisesti läpi nyt muutamia asioita, joita jo tässä on käsitelty. Ensinnäkin se, että jos katsot, tässä on nyt ihan tiivistettynä maailman väestö, ja näette, että onko tässä valopistettä jossain? Tuossa noin, että Intian, Kiinan dominanssi ja Aasian dominanssi on aivan keskeinen. Yhdysvallat on täällä, ja sitten jos mennään katsomaan muita läntisiä alueita, niin ne on hyvin pieniä. Ja nythän Intia ohitti väestökehityksessä Kiinan, ja Intian väestökehitys kasvaa edelleen, se on demografisesti hyvä, koska se on edelleen niin kuin nuorta väestöä täynnä. Mutta tämä on suunnilleen se tilanne tällä hetkellä. Sitten jos katsotaan niin kuin uusia trendejä, meillähän jo oli puhetta siitä, että maailman niin kuin väestökehitys on saavuttamassa niin kuin nyt sen peaking, eli ylätason, ja se on luultavasti noin 2 miljardia vähemmän, mitä on vuosikymmeniä ennustettu. Ja siinä on hyvin isoja dramaattisia muutoksia tulossa. Esimerkiksi tämä, että Kiinan kehitys
tulee nopeasti laskemaan. Se on täällä niin 1,4 miljardia. Jos ajatellaan vuotta YK-tilastoja, YK 2100, se tulee putoamaan 700 miljoonaan. Ja tästä väestöstä lähes puolet on yli 65-vuotiaita. Se on aivan todellinen muutos Kiinassa. Kiinassa on tällä hetkellä työvoimapula ja se pyrkii hakemaan talenttia maailmalta. Samoin Intia tulee kuitenkin olemaan ykkösenä, mutta täältä nousee sitten nämä afrikkalaiset maat. Sieltä tulee Nigeria lähemmäs 800 000 ja sitten sieltä tulee Pakistan ja Indonesia. Eli tavallaan tämä geopoliittinen demografia ja väestökehityskartta tulee olemaan aika nopeasti erilainen. Ja demografiset muutokset on hyvin hitaita, ne tulee tapahtumaan vuosikymmenten aikana. Sitten toinen iso trendi, mikä koskettaa muuten Suomeakin, on tämä, että tämä syntyvyys on lähtenyt erittäin dramaattiseen laskuun muutaman vuosikymmenen aikana, ja me nähdään keskeisissä aasialaisissa maissa, on kysymys Hongkongista, Singaporesta, Taiwanista, Etelä-Koreasta, Japanista ja Kiinasta, niin kuin väestö lähtee supistumaan, syntyvyys on pienempää. Ja tämä näkyy esimerkiksi hirveän kiinnostavasti siinä, tässä viitattiin tähän poliittiseen viestiin, että esimerkiksi Thaimaa, joka on tämmöinen keskitason talous, niin ne ilmoitti vuosi sitten kesällä, että ne tavoittelee 1 miljoonaa vierastyöläistä maailmalta. Thaimaa haluaa 1 miljoonaa työperäistä maahanmuuttajaa maahan. Ne tarjoaa 10 vuoden verohelpotuksia, ne hakee pankkireita, teknologiaosaajia, insinööriä ympäri maailmaa. Ja mä en nyt luettele, mitä kaikkea muut maat tekee, mutta kaikki hakee osaajia tällä hetkellä. Ja mä sanon ihan suoraan tässä, että tämä Suomen poliittinen näkemys siitä, että me ollaan niin kuin torjuvasti ottamassa maahanmuuttoa, tämä 3 kuukauden sääntö, on itsemurha meille. Ihan täydellinen itsemurha. Millä me kilpaillaan, siis vaikka Thaimaan kanssa, joka antaa 10 vuodeksi verohelpotusta ja haluaa 1 miljoonaa osaajaa sinne, puhumattakaan muista maista. Ja tässä on niin kuin todella iso kysymys Suomelle. No sitten toinen iso havainto näistä demografisista muutoksista se, että tavallaan iso megatrendi liittyen Indo-Pasifiseen alueeseen on sen nopea keskiluokkaistuminen. Ja se tulee olemaan ihan keskeinen, jos ajatellaan talouden ajureita, kulutuskulttuuria, paljon ihmisillä on rahaa, etc. Se tulee ihan keskeistä. Ja nämä on OECDn tilastoja nämä muutaman vuoden takaa, mutta pitää aika lailla paikkansa edelleen. Eli ihan kohta 6 vuoden kuluttua niin Indo-Pasifisella alueella elää lähemmäs 70% maailman keskiluokasta, jolla on keskeinen ostovoima koko maailmassa. Ja tässä on muutamia kiinnostavia yksityiskohtia, mitkä haluan nostaa täältä. Eli tämä on se uusi kasvu keskiluokalla. Jos katsotaan Amerikkaa, kasvua hyvin minimaalisesti. Ja tämä perustuu siihen, että Amerikan keskiluokka köyhtyy, Amerikan keskiluokan asema heikkenee ja siellä taloudellinen tasa-arvokehitys on negatiivista. Rikkaat rikastuu, suurin osa ihmisistä ei pysty omaa varallisuuttaan kehittämään. Ja sitten tämä suhde Afrikkaan. Afrikka on edelleen erittäin pieni ja kasvu on pientä siellä. Jos ajattelette tavallaan verrataan Aasian kasvua suhteessa Afrikkaan, niin se on todella merkittävä ja kertoo paljon tulevaisuudesta. Sitten Kiinasta. Kaikki puheet siitä, että tehtäisiin tämä decoupling, eli irtautuminen Kiinasta, suuri siirtyminen pois Kiinan taloudesta, mitä Yhdysvalloissa on puhuttu, ne ei muuten enää puhu decouplingista niin paljon enää, vaan de-riskingistä, niin Kiina on tunkeutunut kaikkialle maailmassa. Se on aivan keskeinen kauppakumppani, joko suurin, toiseksi suurin tai kolmanneksi suurin, niin eteläisessä ja pohjoisessa Amerikassa, Afrikassa, Euroopassa ehkä Saksan rooli on siellä hyvin keskeinen, ja sitten Keski-Aasiassa tietenkin, ja Itäisessä Aasiassa ja Kaakkois-Aasiassa. Että täysin mahdoton ajatus siitä, että irtaudutaan Kiinasta, voidaan säädellä, mä puhun sitten pari sanaa kohta, mutta tämä tavallaan keskinäisriippuvuus on mennyt niin syvälle jo, että se ei tule tapahtumaan. Kääntäen Kiina on myös hyvin riippuvainen näistä markkinoista itse. Keskeisiä tiettyjä raaka-aineita ja teknologioita tulee Kiinaan. Ja Kiinan taas oman talouden kehitys on riippuvainen siitä vientikaupasta niin, että tavallaan Kiinakaan ei voi ajatella irtautumista. Tässä on niin syvä tämä riippuvuusrakenne jo tänä päivänä. Kaikki puheet siitä, että irtaudutaan Kiinan keskeisyydestä, on jopa, jos ei haihattelua, mutta kuitenkin hyvin vaikeita kysymyksiä. Sitten jos katsotaan Yhdysvaltoja ja Kiinan kauppaa, tässä on vuodelta 1985, niin sehän on
kiinnostavaa, että huolimatta Obaman, huolimatta Trumpin, huolimatta Bidenin puheesta Suomen Pankissa, varmaan tiedätte nämä kuvat hyvin, niin Kiinan vienti on kasvanut koko ajan Yhdysvaltoihin ja kauppavaje heidän maiden välillä kasvaa edelleen. Eli ajatus siitä, että tämä voitaisiin kääntää nopeasti toisinpäin, ei ole myöskään mahdollista. Yhdysvalloissa on tiettyjä hyviä, nyt niin kuin kuitenkin Bidenin johonkin vihreään siirtymään antavat tuet tai sitten tai joku Chip Act, tämän hyvin huipputeknologian kehittämiseen liittyvät tuet ja lainsäädännöt tulee luultavasti muuttamaan, mutta se perusrakenne edelleen on tämän kaltainen. Sitten pari sanaa, mä en mene syvemmin tähän, mutta tämä kuvaa taas näitä tuotantoketjuja Aasian sisällä oikeastaan tästä pari huomiota vaan se, että se on erittäin monimutkainen kudelma. Ja kaikki maat on niin kuin jollain tavalla kiinni toisissaan viennin ja tuonnin suhteen. Sieltä mä nostaisin oikeastaan 1 tai 2 maata, jotka kehittyy. Niin Vietnamin roolihan on nyt paljon isompi ja kasvaa. Vietnam on niin kuin the rising star, eli tavallaan jos sijoitusmielessä ajattelee, niin kyllä Vietnamia kannattaa seurata. Sitten on Filippiinien rooli kasvaa, se on aika stabiili tällä hetkellä, sen talous on kiinnostava ja tietysti Intian sitten, että ne on semmoisia maita. Mutta tietysti tämä, jos ajatellaan teknologiaa, niin Taiwan, Kiina, Japani, Etelä-Korea edelleen dominoi sitä kokonaisuutta. Sitten mä en mene tähän syvemmälle, mutta ehkä semmoinen yksi, joka on niin kuin aivan keskeinen markkina, liittyy puolijohteisiin ja niiden tuottamiseen, ja siinähän tietysti Taiwanin rooli ja Etelä-Korean rooli ja Kiinan rooli on hyvin tärkeä. Mutta siinä tapahtuu tällä hetkellä kyllä tosi paljon. Intia hakee roolia sieltä ja toisaalta Kiinasta halutaan siirtää niitä tuotantoketjuja, mutta siihen liittyy myös aika paljon riskejä. Mutta se on valtava, koska koko maailma kaikki tulee pyörimään tämän älykkään niin kuin teknologian ja komponenttien varassa tulevaisuudessa. On kysymys terveydenhuollosta tai tietokoneesta, tekoälystä tai kvanttitietokoneesta, et cetera. Toi kehitys on keskeinen. Sitten vielä yksi kalvo. Puhuttiin tästä Taiwanista ja Taiwanin kriisistä. Tämä on Bloombergin tekemä arvio siitä, että jos Kiina hyökkää Taiwaniin, mitä se tarkoittaa maailmantaloudelle. Ja jos katsotte tätä, niin sehän on massiivinen kriisi koko maailmalle. Ei ole mitään verrattuna, jos ajatellaan, että täällä on niin kuin Israelin ja Hamasin sota tässä näin. Ja sitten jos katsotaan vaikka globaalia finanssikriisiä 2009 tai Persianlahden sotaa, nämä luvut on ihan toisella tasolla verrattuna siihen, että Kiina hyökkäisi Taiwaniin. Ja mun käsityksen mukaan, mä seuraan hyvin tarkkaan koko ajan, tätä ei tule tapahtumaan lähivuosien aikana. Erityisesti Taiwanin presidentinvaalit tammikuussa muutti asetelmaa sillä tavalla, että tilanne on rauhoittunut. Mitään vuoden 2027 hyökkäystä ei tule tapahtumaan. Päinvastoin silloin tällä hetkellä poliittisesti haetaan uuden tyyppistä tasapainotilaa siellä, että tällä hetkellä tämä kriisi liittyen Taiwaniin ja Kiinan sotaan ei ole akuutti. Sitten vielä muutamia tämmöisiä trendejä ja riskejä, joita kannattaa seurata tuolla Indo-Pasifisella alueella. Kaikkein isoin on ilmastonmuutos ja siihen liittyvät äärisääilmiöt. Ne on isoja, siellä on tällä hetkellä esimerkiksi Thaimaassa ja Kaakkois-Aasiassa yli 40 astetta lämmintä. Jos ajatellaan tulvia tai taifuuneja Bangladesissa, Intiassa tai Etelä-Kiinan merellä, ne on aivan toista luokkaa, mitä ne on ollut 10 vuotta sitten. Tai maanjäristyksen lisääntyminen, etc. Nämä on kyllä ihan ykkösasia, jota täytyy ymmärtää ja seurata. Sitten mä nostin tämän Trumpin valinnan Yhdysvaltojen presidentiksi. Siihen liittyy nämä tulli- ja kauppasotakysymykset, josta mä olen samaa mieltä Suomen Pankin kanssa, että ne ei välttämättä eskaloidu sellaiset kuin ehkä niin kuin puheessa tänä päivänä näyttää. Sitten Pohjois-Korea, Venäjän ja Pohjois-Korean suhde tiivistyy. Putin on ilmeisesti kesällä vierailemassa Pyongyangissa Pohjois-Koreassa. Tämä ärsyttää Kiinaa. Ja Pohjois-Korea on pystynyt niin kuin rakentamaan talouttaan taas aseviennillä Venäjälle, ja Venäjä on antanut toisaalta sitten uutta teknologiaa ja satelliittiteknologiaa taas Pohjois-Korealle. Se on semmoinen, joka on potentiaalinen kriisi jossain vaiheessa, jos se lähtee kehittymään. Ja sitten tietysti nämä taloudelliset ja strategiset autonomiat. Tässä on hauska vitsi se, että jos katsotaan vaikka Yhdysvaltoja, Eurooppaa, Kiinaa, kaikki vannoo strategisen autonomian puolesta. Kaikki haluaa olla autonomisia tänä päivänä, vaikka se keskinäisriippuvuus on hyvin syvä. Mutta siihen mä luulen, että Euroopan suhteen kannattaa katsoa aika tarkkaan, mitä se tarkoittaa meillä oikeasti meidän eurooppalaisessa politiikassa eurovaalien jälkeen.
Ja sitten nämä shokit globaaleissa tuotantoketjuissa, siellä on luonnonkatastrofia, suurvaltakilpailua, erilaisia kiistoja, geopoliittisia uhkia, jotka saattaa vaikuttaa siihen, ja niiden vaikutukset on hyvin nopeasti talouteen nähtävillä. Ja sitten vielä positiivinen riski on tämä Intian nousu. Intiassa on menossa nyt vaalit, ja ilmeisesti pääministeri Modi tulee voittamaan sen, ja Intian talouskasvuhan on parhaita tällä hetkellä maailmassa tälle vuodelle 7,4%, kun se taas mitä ennakoidaan sinne, että tämä tavallaan miten Intia hakee paikkaansa, avautuu investoinneille, miten se ottaa rooliaan globaalissa kaupassa, se haluaa olla niin kuin maailman palvelujen tuotantokeskus, että se on semmoinen, mitä kannattaa seurata. Kiitoksia. Suurkiitos Teppo. Melkoisen tuhtia kattauksia saatiin tästä kaikilta, ja tämä kaikki pitäisi sulatella tässä 15 minuutissa, niin voi olla, että emme onnistu siinä, mutta yritämme parhaamme. Jos yleisössä nousee keskusteluun kysymyksiä, näkökulmia, kommentteja, niin nostakaapa lapasta pystyyn. Ehkäpä meillä on täällä mikrofoni, joka sitten voidaan kuljettaa teille ja saadaan se mukaan tähän keskusteluun. Hyvin mielellämme otamme sellaiset. Mä ajattelin, että mennään sillä logiikalla, että meillä on nuo kalvot täällä käytössä. Eli jos te haluatte palata omiin esityksiin ja näkökulmiin, niin feel free, tässä on kaukosäädin siihen. Ja jos aloitetaan, tai oikeastaan jatketaan siitä, kun tämä on kuitenkin sijoitusmessut, ja puhutaan sijoittamisesta. Ja nyt ollaan vähän maalattu tätä globaalia tilannetta, ja selvästi 3 isoa voimaa tavalla tai toisella on nyt niin kuin kiinnostuksen kohteena, mitä Kiina aiheuttaa, miten Eurooppa siihen vastaa, tai niin kuin Jari totesi, ei vastaa, ja miten Yhdysvallat tällä hetkellä johtaa ja määrittää tahtia. Niin miten, oikeastaan mä heitän Jarille ensimmäisenä tässä kysymyksen nyt sijoittamisen näkökulmasta, niin mitä yksittäisen arkisen tavallisen sijoittajan tulisi nyt kaikesta tästä ajatella, ja jos nyt haluaa säätää esimerkiksi salkkua, niin missä asioissa sun mielestä niin kun se huomio olisi hyvä olla? Kiitos, vähän vaikea. Mä sääsin salkkua taas pikkasen eilen illalla, tuossa 9 aikaa ostin melko mukavan nipun Applea. Se on nyt vissiin noussut 6%. Mutta ne on tämmöisiä, tämä nyt on vähän pelaamista, mutta korkotaso tulee varmaan merkitsee ainakin yhdysvaltalaisissa keskusteluissa, korkotaso on merkittävä. Poliittista riskiä niissä keskusteluissa ei oikeastaan ollenkaan esillä. Ja mä oon samaa mieltä kyllä siitä, että oli Trump tai Biden. Jos katsoo Bidenia, niin Bidenin politiikka on melko lailla sama kuin Trumpin politiikka oli. Ja se todennäköisesti jatkaa junaansa eteenpäin. Mutta korkotaso, niin Eurooppa ehkä laskee korkoa, joka merkitsee tietenkin sitten Euroopan markkinoilla joko talouden piristymistä, mutta myöskin sitten mulla on pankki- ja vakuutusosakkeita, niin pankkiosakkeet todennäköisesti ottaa vähän sitten takapakkia. Mutta mulla on vankka näkemys, että mä itse sijoitan kyllä tuonne tekoälyyn. Se minusta ei ole kupla, kun katsoo niitä PE-kertoimia ja sitten katsoo, mitä tapahtui silloin, kun tuli internet, selain, muistaakseni Mosaic-niminen värkki 80-luvulla. Sen jälkeen loppu on historia. Tämä tulee olemaan yhtä iso muutos. Tämä ei ole uskonnollista, vaan tämmöistä. Oma sijoitustuotto tuolla puolella on 16% year to date noissa tekoälypuolella. Eli Magnificent Seven on yksi iso Magnificent Four. Magnificent Four, eli Teslaanko et sijoita? En sijoita Teslaa. Ja Applekin osti ihan vaan maistiaisiksi. Mutta joo. Toiset ostaa Applea maistiaisiksi. Mites muita näkökulmia tähän, Sanna? Joo, mä mielellään jatkaisin kanssa tuosta tekoälystä, että mä seuraan tosi paljon USA:n taloutta ja se dynamiikka, mitä siellä on näkynyt pandemian jäljiltä, niin sehän on niin kuin upeata katsottavaa. Eli siellä on siis työmarkkinoilla valtavasti tapahtunut siirtymiä. Ihmiset on pitkästä aikaa, siis sielläkin on vähentynyt se dynamiikka työmarkkinoilla paljon, mutta näyttää siltä, että ihmiset on siirtynyt niin kuin uusiin itselle sopivampiin työtehtäviin. Siellä oikeasti kilpaillaan työvoimasta ja tässä on sitä
potentiaalia, että siellä saadaan sitä tuottavuutta myös nousuun. Ja sitten tekoäly on sellainen lupaus, jota mäkin olen taipuvainen. Olen aika optimistinen ihminen, mutta olen taipuvainen kanssa uskomaan, että siitä tulee tämmöinen iso tuottavuutta merkittävästi vauhdittava tekijä. Mutta tähän liittyen niin iso kysymys mun mielestä on, että miten me saataisiin niin Eurooppa mukaan tähän hommaan. Että kaikki on Euroopassa niin valtavan tahmea verrattuna Yhdysvaltoihin. Että ja Suomihan ei ole siitä niin kuin ollenkaan huonoin esimerkki, jos katsotaan vaikka työmarkkinoita ja väestön koulutustasoa ja omaksumiskykyä ja johtamiskäytäntöjä ja muita. Et Suomihan pärjää ihan ok. Okei, me hävitään Ruotsille ja Tanskalle, mutta ollaan niin kuin kuitenkin eurooppalaista ihan ok. Mutta se dynamiikka puuttuu monista eurooppalaisista maista niin kuin lähes kokonaan, mitä sieltä Yhdysvalloista nähdään. Mutta siinä on semmoinen täältä kommentti, niin tekoäly on, tuo oli hyvä vertaus tuo internet, koska se on niin kuin kaikilla kohta, kaikki on mahdolliset mokkulat käytössä ja se pitäisi nähdä nimenomaan teknologiana. Mä tässä työssä näen noita kalvoja slideja, jossa on AI-sana, niin niitä näkee sen 10 päivässä. Ja mulla oli sitten yksi tämmöinen herkullinen hetki oman sivistyksen kannalta. Mä soitin Risto Linturille ihan sitä varten, kun hän hyvin paljon näistä AI-hommista jauhaa. Sitten mä kysyin, että mitä sä oot tästä mieltä, että mitäs mun pitäisi nyt ajatella, että mun pitäisi löytää niin parhaita neuvonantajia esimerkiksi AI-tulevaisuuteen liittyen Suomesta ja osaajia ja muuta. Niin Risto vaan sanoi, että Jussi, that game is lost, että unohda toi kokonaan. Että siellä on semmoisissa kokoluokissa tehdään ne investoinnit siihen oikeasti se tekoäly itseensä, että siinä on aika turha ehkä lähteä miettimään, että me nyt esimerkiksi oltaisiin perustamassa koneälypohjaiseen teknologian kehitykseen erikoistuvia. Mutta työkalumielessä, se on eri juttu, eri keskustelu. Joo, mä jatkan tähän, anteeksi, mä nyt nappaan tämän näin. Tuossa on yksi kuva seinällä, missä näkyy, kiitos Seeking Alphalta, tekoälyn nämä suurimmat tekijät. ASML tuossa on eurooppalainen. Sitten Tokyo Electronic, voit arvata mistä se on. Taiwan Semi on Taiwanista, huomasin, että mä en muista, onko se Kiinasta tai muusta. Sitten SK Hynix, Korea, Toshiba, Korea, Japani, Samsung, Korea. Tässä ei eurooppalaisia näy ollenkaan, mutta sitten kun katsotaan näitä, Amazon Web Services, Amazon, Microsoft, Google ja Facebook, juuri tulivat tulokset ulos. He ilmoitti, että he investoi CAPEXia tänä vuonna 40 tai 50 miljardia dollaria ja nimenomaan kehittääkseen tätä tekoälyparkkiaan tai datakeskuksiaan. Mittakaava antaa se, että maailman suurin öljyyhtiö Saudi Aramco investoi 50 miljardia dollaria. Eli nämä kukin 4 investoi saman verran kuin Saudi Aramco, kukin 4 yksinään. Ja sitten nämä 3 suurta amerikkalaista öljyyhtiöä, Exxon, Chevron ja oliko se nyt Mobil, niin investoi yhteensä CAPEXiin investointeihin, nämä öljyjättiläiset, yhteensä saman verran kuin tämä pikkuinen Facebook. Eli rahaa poltetaan tai investoidaan nyt tänne. Tämä on se uusi öljy, näin mä tässä nyt. Kiitos. Se oli niin mahtava täydennys mun kommentille. Pakko sanoa tuohon, että aivan samalla tavalla kun me käytetään internettiä, niin me tullaan käyttämään kaikkialla. Eikä meidän tarvitse olla huolissaan, että me ei siihen tällä hetkellä itse investoida, on mun mielipide. Joku muu voi aina tehdä niitä, okei, olisi kiva, jos tulisi täältä, mutta ne on silti meillä kaikilla käytössä. Ja se, että missä se business tulee niiden päälle, niin sitten niitä kannattaa tutkia, katsoa, että mitkä olisi sellaisia, missä tapahtuu se suurimmat muutokset, mitkä on ne parhaat yhtiöt hyödyntämään sitä tulevaisuudessa. Sen sijaan, että pelkästään ollaan sitä teknologiaa rakentamassa. Niin se soveltaminen ja käyttö, mutta siinä me voidaan myös jäädä jälkeen Euroopassa, jos ei lähdetä niin kuin aktiivisesti opettelemaan ja tekemään duunia sen eteen, että me pystytään hyödyntämään sitä tekoälyä omissa yrityksissämme. Kyllä. Seuraavaksi Teppo pääsee ääneen. Joo, mä palaan tuohon syntyvyyden romahtamiseen ja demografiakriisiin, mikä on menossa, ja väestön vähenemiseen. Mä oon seurannut Japanissa aika tarkkaan sitä. Japanihan on sillä tavalla jännä, että se väestö on vähentynyt vuodesta 2006,
ja vanhenee koko ajan maailman nopeiten, mutta kuitenkin Japanin kasvu on ollut siinä vähän yli nollassa. Ja jos katsotaan Japanin työtä tekevää jengiä, jotka on siis duunissa, niin OECD-maista ne on kaikkein tuottavimpia. Ja Japanissa on semmoinen ilmiö, että ne on pystynyt korvaamaan työvoimapulaa niin kuin robotiikalla ja automatiikalla. Ja tavallaan nyt kun puhutaan tekoälystä, niin missään nimessä ei ajatella vaan niin kuin softaa, vaan tässä on hyvin paljon myös industriapuoli, konepuoli, miten ne niin kuin integroituu toisiinsa tämmöisen älykkään dataa hyödyntävän ohjausjärjestelmän, niiden integrointi globaaleihin ohjausjärjestelmiin ja miten voidaan tuottavuutta kasvaa kehittämällä automatiikkaa yhdistettynä tekoälyyn. Eli tämä pelkkä tekoälyn katsominen on liian kapea, vaan meidän täytyy ymmärtää sosiaalisia ja yhteiskunnallisia muutoksia ja erityisesti laajemmin niin kuin teknologian hyödyntämästä niin kuin älykkäästi automaation kautta yhdistettynä tekoälyyn. Kiitos. No, lyhyt kommentti tuohon. Just olisiko toissapäivänä sanoin, että mikä tässä on tässä maailmassa, että me nostetaan edelleen suurimpia työllistäjiä kaikille listoille, kun meidän maailma on menossa siihen suuntaan, ettei kukaan mieti mitään työllistämistä. Ja tässä on myös semmoinen ajatussifti, mikä meidän pitää tehdä ihan aidosti, että me mietitään, että kuinka me oikeasti kehitetään jotain sellaista, missä ei tarvita ihmisiä tekemään, koska silloin me ollaan tässä globaalissa kehityksessä mukana. Oikeastaan jos saa tähän, koska mä meinaan nyt Sannalle heittää pallon tästä, mä kuuntelin sen sun startup-ministeriö keskustelun ja oot varmasti tämän keskustelun myötä päässyt myös tähän teemaan, mitä Jussi äsken tuossa vähän niin kuin alustikin pohtimaan, että mistä te silloin keskustelitte. Siellähän vähän haastettiin myös sitä, että millä tavalla tämä startup-skene ikään kuin pystyisi millään tavalla luomaan uutta arvoa tässä versus mitä Jussi totesi, että poliitikot ja politiikka puhuu työllistämisestä ja työttömyyden hoidosta ja muusta. Jotenkin se koko narratiivi ei ole sitä, mitä tässä puhutaan, mutta kerro vaan. Joo, mä en muista, mitä siinä podcastissa tarkkaan ottaen sanoin, mutta siis yhdyn todella tähän Jussin kommenttiin. Eli me ollaan jääty jonnekin 90-luvulle Suomessakin tässä, että me puhutaan niin kuin aina siitä, että pitää jotenkin suojella työpaikkoja ja että maksetaan joillekin yrityksille tukia, että ne työpaikat katoo. Vaikka todellisuudessa meillä on työvoimapula ja meillä on todennäköisesti pysyvä työvoimapula. Eli me nimenomaan tarvittaisiin ne kaikki osaajat mahdollisimman hyviin työpaikkoihin ja mahdollisimman niin kuin eteenpäin vieviin tehtäviin. Ja se on myös sen työntekijän etu, koska mitä paremmin itselle sopivassa työssä hän on, niin sitä parempaa palkkaa hän saa, sitä tuottavampi hän on. Eli meidän nimenomaan pitäisi unohtaa tämä ajatus, että niitä työpaikkoja suojellaan. Totta kai ihmisiä täytyy suojella. Eli jos ihmiset jää työttömäksi, niin täytyy olla totta kai se turvaverkko siinä. Mutta lähtökohtaisesti pitää saada ihmiset entistä parempiin tehtäviin, jotta sitä tuottavuutta saadaan nousuun. Ja koko tämä meidän historiamme, me olemme olleet samalla tavalla näissä portaissa. Ja aina varmaan joku on ajatellut, että nyt kun nämä lampun sytyttäjät ei ole enää tässä, ammattikunta katoaa, niin mitä sitten tapahtuu, kun sellaisiakin on joskus ollut, tai kaupan kassojakin on kuulemma vielä olemassa ja kaikkea tämmöistä. Niin meidän pitäisi vaan koko ajan tutkia sitä, että mitkä on ne stepit, mitä meidän pitää ihmisinä ottaa, jotta meillä on töitä sitten jotain, jossa me voimme olla hyödyksi täällä. Koitan klousata tätä keskustelua, että onko peli jo menetetty, mutta jos puhutaan puhtaasti sijoittamisen näkökulmasta, niin voidaanko nyt vetää tässä paneelin konsensus, että mahdollisimman paljon kannattaa katsoa Atlantin toiselle puolelle sijoittamisen näkökulmasta, ja sitten oikeastaan kiinnostaa tämä Indo-Pasifisen alueen näkökulma sijoittamisessa, eli tulee tämä, Jari nosti esiin nämä eettiset kysymykset mahdollisesti, mitkä voi vaikuttaa sijoittamispäätökseen, mutta tältä alueelta löytyy Kiinan lisäksi paljon kaikkea muutakin sijoitettavaa, niin onko tämä se meidän konsensus niin kuin sijoittamisen näkökulmasta vai onko jotain järkeä sijoittaa enää Eurooppaan? Tuohon niin Teppo näytti semmoisen kuvan, missä näkyy se keskiluokan kasvu. Mä otan sen esiin tuohon samalla. No. Niin aina voi sijoittaa startuppeihin. Siellä se tulevaisuus. Tämä. Niin, jos nyt tästä mittakaavasta katsoo, niin me ollaan tuossa 20- ja 30-luvun puolesvälissä, niin radikaalein kasvu näyttäisi olevan ostovoiman suhteinen Intia. Eli kyllä mä jäin miettimään, kun mä näin tämän Teppo sun kalvon, että pitäisikö mun sittenkin tutkia Intiaa. Mä olen tehnyt Intiassa töitä niin kuin työelämäni aikana ja mulla jäi siitä
viheliäinen kuva, ja ilmeisesti Fortumillakin ei tänään viheliäinen kuva, kun ne myy niitä aurinkovoimaloitaan pois, mutta ehkä sijoittajana riski on paljon pienempi ja positiivinen. Nyt kiitoksia Tepolle. Joo, niin kuin mä sanoin, että Intian talouskasvu on maailman suurinta tällä hetkellä, ja jos Modi voittaa vaalit, niin Intia tulee jatkamaan kasvua. No, mä en niin kuin sillä tavalla esimerkiksi yritysten arvostusta tutki, että kyllähän niin kuin Eurooppa toisaalta myös on, se kehitys on ollut aika surkeata niissä osakkeissa, että en osaa sitten sanoa, että onko se arvostustaso jo niin kuin riittävän alhaalla Euroopassa ja sitten taas liian korkealla Yhdysvalloissa laajasti, että itse en kyllä heitä kaikkea toivoa Euroopankaan suhteen. Tuohon muuten kommenttina Asikaisen Rikulle soitin tuossa, että kerro mulle, mitä mun pitää sanoa siellä, että mä voisin kuulostaa edes vähän fiksulta, niin hän heitti niin kuin yhden jenkkimarkkinaan liittyvän kommentin, mikä oli mun mielestä aika hyvä ja jota en olisi varmasti tässä muuten heittänyt, niin, eli siis Fibanin perustaja varmaan kaikki tietää, niin Riku sanoi, että yksi siellä on, että se on niin pienen joukon keskeistä ne tuotot lopulta Jenkeissä. Sitten kannattaa katsoa, että mihinkä osakkeisiin siellä laittaa aika tarkkaan. Ja sitten toinen kommentti, että tavallaan hän näki kuitenkin, että Euroopassa niin menee ihan hyvin, että täällä täkäläiset rahastot esimerkiksi pärjäävät ihan kivasti Jenkkien kanssa, esimerkiksi tässä kasvuyrityskentässä ja näin poispäin. Terveisiä Rikulta. Kyllä. Eli jos jollain tavalla summaroidaan, niin ei nyt kuitenkaan vielä tuhkaa ripotella päällemme, että eiköhän tästä nyt jollain tavalla se Eurooppakin löydä sen oman polkunsa tässä ristitulessa, olisi sitten Indo-Pasifisen alueen tai sitten Yhdysvaltojen suunnasta. Jos vielä viimeiset closeaukset halutaan tehdä, niin onko yleisöllä vielä jotain kysymyksiä? Haluatteko ottaa jonkun kulman esiin, mitä haluaisitte arvovaltaiselta panelisteilta kysyä? Siellä on yksi kysymys. Eli pyydettiin muutamaa vahvaa perustetta sille, miksi Kiina ei hyökkää Taiwania minuutti aikaa. No, ensinnäkään Kiinalla ei ole vielä tällä hetkellä sotilaallista kykyä siihen. Ne pystyy hyökkäämään, mutta eivät pysty voittamaan sitä. Ja sitten tässä oli tämä isku talouteen ja Kiina menee talous edellä. Toinen on se, että taiwanilaiset itse katsoo, että heillä on tämmöinen puolijohde suojakupu heidän päällään, koska jos Taiwaniin hyökätään... Piikilpi. Juuri näin, semmoinen kilpi, niin kuin Iron Dome Israelilla on ollut kuulemma. Eli Taiwan lähtee siitä, että Kiina ei uskalla häiritä heidän puolijohde ylivoimaansa, koska Kiina on itse riippuvainen siitä. Että mä uskon tähän rauhanomaiseen. Ihan nopeasti, niin näiden vaalien jälkeen, niin vaikka tämä DPP, joka on ollut itsenäisyysmielinen, sai presidentinvaalivoiton, niin herra Lai, joka sen uusi presidentti, niin on erittäin moderate nyt puheissaan, ja 86% taiwanalaisista haluaa säilyttää status quoon, eli ei itsenäisyyttä eikä liittymistä. Ne haluaa säilyttää tämän nykyisen tilanteen. Ja kolmanneksi vaaleissa taas Kiina-myönteiset sai enemmistön parlamentissa, joka tarkoittaa sitä, että siis uusi presidentti ei voi tehdä mitään ilman parlamentin hyväksyntää, ja tavallaan tämä rauhoitti Kiinan siinä mielessä. Ja että siinä on niin hyvin monta tekijää, sitten ne suhteet on hyvin monimutkaisesti tietysti historiallisesti, mutta tällä hetkellä, miten mä ymmärrän sen, niin ei ole näkyvissä akuuttia riskiä siitä, että tämä konflikti puhkeisi tai Kiina tekisi tämmöistä hyökkäystä. Erityisesti sen takia, että kiinalaiset on liikemiehiä, iskisi niiden talouteen niin rajusti, ja Xi Jinping ei halua sellaista kriisiä omaan maahansa tällä hetkellä. Eiköhän tuo Venäjä on myöskin ihan hyvä perustelu näyttänyt, että kuinka kannattavaa toimintaa tuo sotiminen on. Kyllä, näihin sanoihin on hyvä lopettaa ja toivottavasti jokaiselle yleisössä tuli joitain ajatuksia tästä kohtuullisen monimutkaisesta maailman poliittisesta, geopoliittisesta tilanteesta. Sanna Kuronen, Teppo Turkki, Jari Paakkarinen ja Jussi Muurikainen. Kiitos paljon keskustelusta.